Moikka! Nyt on vuosi vierähtänyt. Älä osta mitään haastetta. 365 päivää meni ja nyt on sit aika katsoa, että miten kävi. Nyt on ihan jännä fiilis. Tavallaan kaikki jatkuu niin kuin ennenkin, mutta sitten toisaalta on ihan mieletön vapaus ja voisi vaikka heti rynniä kauppaan ja mennä ostamaan jotain. Mutta mä tosiaan käyn läpi nämä mun vuoden aikana tehdyt ostokset, koska ihan nollatulokseen ei päästy, vaikka yritys oli kova. Ja sitten vielä lopuksi vähän mietitään, että mitä tuli opittua. Mutta mä oon jakanut nämä mun ostokset 4 eri kategoriaan. Eli siellä on käytettynä ostettuja juttuja ja sitten ihan uutena ostettuja juttuja, joita tuli myös muutama. Ja sitten on aineettomia asioita ja päivittäistavarat. Katsotaan, miten meni. No niin, mitäs meni sitten kategoriassa käytetyt tavarat? Siellä tuli tehtyä 5 ostosta. Ensin oli nämä farkut, joista mä teinkin jo silloin aiemmin videon. Harmittaa, että ne mun ainaisfarkut meni rikki ja sitten piti mennä Uffiin ja ostaa farkut, mutta paransin sitten tapani kesällä ja vein farkut ompelijalle, eli nyt mulla on sitten 2 ehjät farkut, jee. Sitten ostin käytettynä pyörän takavalon, siitäkin tein videon silloin kun se tuli pakolliseksi, mutta harmi vaan, kävi niin, että tää ei sitten kestänyt, eli lakkas toimimasta muutaman kuukauden jälkeen, mikä oli tosi harmi. Eli tää ei ollut hirveän hyvä ostos. Sitten oli se sänky, joka me saatiin meidän naapureilta käytettynä. Ostettiin ja se oli kyllä tosi fiksu ostos, koska saatiin heti paljon paremmin nukuttua, kun ei tarvinnut töniä toista, vaan molemmilla oli riittävästi tilaa. Ja sitten 2 kertaa tämän vuoden aikana vuokrasin auton reissua varten, ja se on tosiaan paljon fiksumpaa kuin että omistaisi auton, kun yleensä pääsee sitten pyörällä ja julkisilla kulkemaan. No mites sit näissä uusissa asioissa kävi? Mä ajattelin, että niitähän ei tulisi ollenkaan ostettua tänä vuonna, mutta toisin kävi. Ja niitä tuli yhteensä 10. Ja täältä voidaan nyt katsoa sitten, että mitä kaikkea täältä löytyy. Ensinnäkin passi. Me tilattiin passit varmaan pari viikkoa ennen kuin korona iski, ja nyt ei olla sitten tosiaan käytetty niitä kertaakaan sen jälkeen, mutta ei voi mitään. Siinä se nyt on sitten kuitenkin. Sitten tosiaan sen takavalon kanssa samaan aikaan mulla hajosi myös pyörän etuvalo, eli sitten kun vein pyörän huoltoon, niin päätin, että pakko vaan nyt sit ostaa uudet valot. No sitten tässä on shaveri. Mä oon aiemmin ostellut vain sellaisia muovisia shavereita, niin nyt mä päätin, että mä ostan tollasen metallisen. Niin toivottavasti ei enää ikinä tarvi ostaa uutta shaveria. Mutta sekin on vähän silleen huijausta, että nämä terät täällä sisällä pitää vaihtaa. Mutta ehkä se on kuitenkin parempi kuin se muovinen. 2 tiskirättiä. Toinen on muistaakseni hamppua ja toinen bambua, ja ne on ihan Suomessa Porvoossa tehtyjä. Ja nämä mä ostin sen takia, koska aiemmin meillä on ollut semmoisia kertakäyttöisiä tiskirättejä, niin mä toivon, että nämä nyt sitten kestää pidempään ja niitä ei tarvii vaihtaa, kun ne voi pestä pesukoneessa. Ja sama syy vähän on tälle hedelmä- ja vihannespussille. Eli kyllästyin siihen, että ei mahtunut kaikki
yhteen hevipussiin, niin jouduin aina täydentämään sit jollain muovi- tai biopussilla. Niin ostin toisen tämmösen ja se toivottavasti niin kun tulee myös sitten pitkässä juoksussa paremmaksi valinnaksi. Ja näiden lisäksi mä tosiaan ostin vielä lahjaksi 2 ruukkukasvia tämän vuoden aikana. Ne toivottavasti elää pidempään kuin leikkokasvit. Ja sit poikaystävälle ostin kans synttärilahjaksi vaatteita. Jostain syystä miehille on aika paljon vaikeampaa löytää käytettynä, niin usein täytyy sitten ostaa uutena. Siinä oli kaikki, mitä ostin uutena vuonna 2020. Ehkä saan anteeksi, koska ajattelin kuitenkin, että ne on pidemmällä aikavälillä parempia. Vai mitä olette mieltä? No niin, miten sitten ne aineettomat asiat? Mulla on täällä tämmönen pitkä lista juttuja, koska niitä tuli sitten yhteensä 28 asiaa, mutta aineettomia juttuja mä en pidä niin pahana, koska ne usein tekee vaan hyvää. Eli täällä on mullakin esimerkiksi liikuntaan ja hyvinvointiin ja kulttuuriin ja tietoon ja lahjoiksi annettuja juttuja, järjestöjen jäsenmaksuja ja muuta, niin se ei niinku oo silleen kuluttamista ehkä samalla tavalla. Tai mä näen, että se on ensisijaisesti aika hyvä asia. Täältä nyt voisi nostaa esimerkiksi, että salikortti, nyt liikunnan kortti, hierontaa, melontaa, käsinseisontakurssia, kaikkea tämmöistä kivaa, Helsingin Sanomien tilausta, muita suoratoistopalveluita, sitten se vaatteiden ompelimo, kampaajaa ja sitten semmosia niinku omien nettisivujen domainia ja tietoturvaa ja paljon aineettomia lahjoja, joita on annettu kavereille tai sukulaisille. Mut sit mennään niihin päivittäistavaroihin. Ja voi ei, niitä oli oikeasti, ette arvaa. Mä en ois ainakaan ajatellut, että se on näin paljon. 48 päivittäistavaraa vuoden aikana, vaikka mulla on älä osta mitään haaste ollut käynnissä. Mä en edes halua ajatella, että kuinka paljon se olisi, jos mulla ei olisi tätä haastetta, koska mä oon niinku tietoisesti pyrkinyt vähentämään niitä. Mutta tässä sitten nyt ollaan ja katsotaan mitä se sisälsi. Tässä ne hei nyt on. Kaikki päivittäistavarat ja sitten tämän lisäksi on vielä pari postimerkkiä ja 1 postipaketti ja 1 tulostus kirjastossa. Mut hei, miltä näyttää? Noin puolet tästä on käytetty niinku oman hygieniaan ja sitten toiset puolet taas kodin hoitoon. Eniten oli hammastahnoja. Niitä olisi ollut toki vähemmän, jos olisi ollut isompi pakkaus, mutta vaihdoin siis ekologisempaan hammastahnaan ja onneksi sitten kokeilujen jälkeen löytyi sopiva. Ja toisiksi eniten oli sitten tätä kasvualustaa, mikä oli vähän yllätys. Sitä tilasin sitten lopulta 5 säkkiä, mutta se meni tosi hyvään tarkoitukseen ja tää oli kanssa multaa parempi vaihtoehto ja ehkäisi rehevöitymistä siellä Saimaalla. Elikkä ei ollenkaan haittaa tästä ostosta. Vessapaperia ostettiin yhteensä 4 tämmöistä säkkiä. Astianpesuaine siis kesti noin kauan, että me tajuttiin, että tätä voi lantrata. Eli ruvettiin laittaa vaan tippa tänne ja sitten lantrattiin veteen ja nyt meidän ei ole sitten tarvinnut ostaa sitä niin paljon, eli se on riittosampaa, mutta tosiaan 4 pakettia ehdittiin ostaa ennen kuin se tajuttiin ja se kanssa vaihdettiin
ekologisempaan. Samoin kuin nämä kaikki muut, eli aiemmin olin ostanut ihan niitä normituotteita, mutta nyt näissä kaikissa on ympäristömerkkiä, ne on muutenkin ekologisia ja vegaanisia ja muuta. Shampoot ja kaikki yleispuhdistusaineet ja kosteusvoiteet ja deodorantit ja sitten yllätyksenä tuli nämä kasvomaskit kehiin. Onneksi me saatiin niitä töistä ja nyt mulla on niitä 7 semmoista, mitä voi pestä, mutta sitten muutama tämmönen on varalla, jos ei aina ehdi pestä. Ja samoin 1 käsidesi. Ja sitten nämä oli ihan retkeilytarkoituksiin. Trangian sain lainattua, mutta kaasu piti sitten ostaa itse. Ja sille ei oikein löytynyt sitten parempaa vaihtoehtoa. Tää on ehkä se suurin synti, vaikka en ollutkaan kertaakaan tänä vuonna kipeänä, kun oltiin täällä vaan karanteenissa, niin mä haluaisin nämä nenäliinat vielä vaihtaa kestonenäliinoihin. Ja leivinpaperia meillä ei nyt tullut ostettua, mutta mä oon päättänyt, että mä vaihdan myös paperiset leivinpaperit kestoleivinpapereihin. No mitäs ajatuksia herättää? Mitä vois vielä korvata tai mistä vois kokonaan luopua? Mä tiedän, että osan näistä vois valmistaa itse, mutta aika on rajallista ja sitten päätin, että mieluummin tuen sitten hyviä esim. Suomalaisia ekologisia yrityksiä ja ostan heidän tekemiä tuotteita, jos mulla ei ole aikaa kokeilla tehdä itse. Mutta onko jotain kommentteja? Opitteko te jotain uutta tästä tai onko teillä antaa mulle jotain vinkkiä? Jos noita kuukausia silmäilee, niin kesä ja heinäkuu oli semmoset kuukaudet, kun ostin kaikista eniten. Ja sitten vielä joulukuu, koska siellä tuli jonkun verran niitä lahjoja. Mutta hyvin selvisin aineettomilla tosi pitkälle. Ja myöskin ekaa kertaa ikinä ennätys, ei yhtään muovipussia kaupasta. Eli mulla on se S-ryhmän appi, mistä pystyy seuraamaan kaikkia omia ostoja. Ja siellä nyt voi katsoa, että 12 kuukauden aikana ei ole yhtään muovipussia ostettu. Jee! Mut siis yhteensä 91 asiaa ostin tänä vuonna. Ja se on musta tosi paljon, jos miettii, että mulla oli älä osta mitään haaste käynnissä. Ja oiskin tosi kiinnostavaa tietää, jos joku on seurannut omia ostojaan, että kuinka monta juttua teillä niin keskimäärin tulee ostettua vuodessa, koska jos se on mulla ja noin paljon, niin paljon se sitten on niin kuin keskiarvollisesti niillä ihmisillä, jotka ei kiinnitä huomioon oman ostamiseensa. Tietysti jos tuosta ottaa ne aineettomat pois, niin sitten 63 niin kuin konkreettista tavaraa. Mutta silti se on musta tosi paljon. No mitä mä sit opin tästä kaikesta? Ensinnäkin sen, että kertakäyttötuotteista pystyy päästä eroon. Ja nyt kun mä vielä hankin ne kestonenäliinat ja kestoleivinpaperit, niin ei tarvii enää oikeastaan ollenkaan ostaa kertakäyttöisiä juttuja. Ja sitten rupesin hirveästi kiinnittää huomioon tuotteiden alkuperään, niiden eettisyyteen ja ekologisuuteen, eli aina kun piti hankkia jotain, niin sitä edelsi semmoinen monen tunnin googlailu, että missä ne tuotteet on valmistettu ja kuka ne on tehnyt. Esimerkiksi yritin välttää tuotteita, jotka on valmistettu Kiinassa, koska pelottaa, että joku vaikka siellä uiguurien työleireillä olisi tehty niitä, tai sitten USAssa vangit tekee aika paljon tuotteita myös, niin haluan välttää sitä. Eli kaikista turvallista on ostaa niin kuin mahdollisimman läheltä tuotettuja juttuja. Jotenkin huomasin, että jotkut asiat on semmosia, mitkä kannattaa ihan hankkia. Tänä vuonna me elettiin esimerkiksi 5 vuotta ilman mikroa,
mikä ei välttämättä ollut ollenkaan järkevää. Eli nyt sellainen ehdottomasti kannattaa hommata, koska se on oikeastaan ekologisempaa kuin uunin ja hellan käyttäminen. Ja sitten esimerkiksi se sänky ja työtuoli ja työpöytä. Ja sitten meiltä puuttuu vielä muutama kattolamppu, niin ne olisi kyllä ihan järkevää niin kuin ihan omien silmien hyvinvoinnin kannalta myös hankkia. Eli vähän jo odotti sitä, että pääsee hankkimaan jotain, mutta nyt ne on ainakin tosi tarkkaan harkittuja, ne mitä aikoo hankkia. Mutta sitten mä tykkäsin myös siitä, että ei mennyt aikaa siihen ostamiseen ja jäi paljon aikaa niin kuin luovuudelle ja kaikenlaisten asioiden kehittelylle. Et esimerkiksi se parvekepuutarha oli yksi semmonen tosi siisti projekti, mihin jäi aikaa sitten. Sitten tietenkin ruoka korostui aika paljon sen takia, että muuta ei oikein tullut ostettua, mutta ruokakauppaan meni kuitenkin sen muutaman kerran viikossa. Kuitenkin mulle heräsi vielä semmonen halu päästä eroon pakkauksista ja materiaaleista, mitä käytettiin siihen, että sitä ruokaa saa kuljetettua ensin sinne kauppaan ja sitten meille. Niin sen takia just se kestohevipussi esimerkiksi kannatti hankkia. Ja nyt hirveästi vertailen myös erilaisia pakkausmateriaaleja siellä kaupassa, kun oli aikaa kiinnittää siihen huomioon. Ja tietenkin rupesi myös vertailemaan sitä niin kuin ruoan ekologisuutta ja eettisyyttä paljon enemmän, kun siihenkin oli aikaa. Varsinkin silloin, kun toi korona iski, niin mulle jopa tuli vähän huono omatunto siitä, että mä en osta mitään. Eli sit rupesi huomaamaan, että sillä omalla kuluttamisella voi niinku ohjailla sitä, että mihin sitä rahaa menee. Ja sit mä oikeastaan oivalsinkin, että se on niin kuin hyvä juttu, että mä voin miettiä, että mihin mä ne mun rahat käytän. Ja sitten ohjata mun rahoja just sinne, mitä mä toivon, että tulee lisää. Ja esimerkiksi nämä niin kuin aineettomat palvelut, kuten hieronta tai melonta, niin korostu. Ja se olisi tosi kiva, että ihmiset käyttäisikin niitä enemmän mun mielestä. Ja ehkä vielä semmoinen viimeinen oppi tästä oli myös, että toi sijoittaminen alkoi kiinnostaa mua aika paljon, koska nyt kun vertaili näitä tuotteita ja tutki niiden alkuperää ja niin kuin seuraili niitä rahavirtoja ja tavaravirtoja, niin sitten tuli semmoinen oivallus, että hei, että on aika paljon merkitystä sillä, että mihin niin kuin sijoitetaan ja mitä palveluita ja asioita niin kun ruvetaan boostaamaan, niin itse ainakin aion nyt sitten vuonna 2021 alkaa sijoittaa semmoisiin eettisiin ja ekologisiin asioihin, mitä mä toivoisin, että maailmaan tulisi lisää ja sitten vähemmän rahaa käytettäisiin sitten muihin sijoituksiin. Eli katsotaan, mitä tämä 2021 tuo sitten tullessaan. Ja ehkä nyt sitten kiitän kaikkia, jotka on seurannut tätä mun Älä osta mitään vuotta. Ja toivottavasti tekin saitte tästä jotain irti. Laittakaa jotain kommenttia ja kiitti. Moikka!